Terve ja tervetuloa taas tänne live-kuvauksiin. Ja no, tällä kertaa meillä on vähän... No itse asiassa meillä on tässä aika montakin asiaa. Mä nyt täytän tästä ensimmäistä, eli taas on hankittu lisää pelejä. Jee. Ja kuten ehkä huomaatte myös kuvan laadusta, niin mulla on myös uusi kamera käytössä. Otan niin tämmönen... Olympus X990. Tämmönen kameran näköinen. Tää on tämmönen itse asiassa oranssi kamera. Mä haluaisin oma oranssi, niin oranssi on tosi kiva väri. Niin, tää on tämmönen kamera. Ja nää itse asiassa... Älkää menkö GameStopiin, jos teillä on rahaa ja... Olette keräilleen niinku meikäläinen, koska sieltä lähtee liian monta peli kakkospeliä messiin. Tässä on 10. Tony Hawk Cross Skater 4, Time Splitter, Battlefield 2 Modern Combat, Medal of Honor European Assault, Medal of Honor Frontline, Sly Raccoon 1, Sly Raccoon 2, Sly Raccoon 3, Rayman 3 ja Everything or Nothing. Ja viimeiseksi on Soul Calibur 5, 30. Ja tosiaan siellä oli semmoinen tarjous, että 5 pleikka kakkospeliä maksaa 15 euroa, että koko paketti tuli maksamaan 60 euroa melkein. Ja siinäpä oli se, ja sit mennään sen verran vaan, että tänään tuli täyttää itse asiassa sen aikainen, kun mä aloitin ensimmäinen päivä tätä kuuta tämmösen pajan nimeltä viestintä- ja vuorovaikutuspaja. Ja mulla oli tämmönen ajatus nyt tässä näin, että mä kerron hieman, että se on nappien tarjouksessa. että minkälainen tää paja on, eli kaiken kaikkiaan siellä pitäis vissiin olla jonkunnäköistä viestintää ja vuorovaikutusta, mutta mitä mä nyt on ymmärtänyt, niin tai mitä mä oon ollut siellä, niin ei ainakaan, ei todellakaan ole. Joo, niin anteeksi äsken, on vaan kokeillut, että toimiks tää kamera niin kuin mä haluaisin, että toivon mukaan tää äänenlaatu ainakin vähän paremmin, mitä tää tässä niin kuin tässä äsken kun mä previoivisin, niin olisi ollut. Että sen verran mulla on tästä mainittava, mutta joo, tosiaan takaisin siihen vuorovaikutuspajaan, niin siellä sanottiin, että se tulee olemaan semmonen, missä voi niinku tehdä kaikenlaista viestintä- ja vuorovaikutusnäyttelemistä, piirrellään, niinku kaikki tämmöstä niinku muuta, mitä muilla pajoilla on. Muita pajoja on esimerkiksi puutyöpaja, keittiöpaja, tekstiilipaja, kaikkea tämmöstä. Ja toi olisi ollut niinku mulle kaikista lähintä. No, asia nyt on niin, että se ei todellakaan pidä paikkaansa. Me ollaan tehty kaikkea muuta kuin viestintää ja vuorovaikutusta, että... Joo, nyt on ensimmäinen kuukausi takana ja voin sanoa, että vittu mitä paskaa. Ihan oikeasti. No, sille nyt ei vaan mitään. Vielä on muuta... Tavallaan siinä on hyvä puoli se, että puoli vuotta voi olla maksimissaan siellä. Ja sen jälkeen ne lempaas tulos sieltä, mutta siinäpä se aika lailla. Ja joo, lähinnä sen takia, että siellä on niinku monta tämmöstä niinku natsisaksa meininki. Ei pahalla, mutta semmonen nyt on olemassa. Koska esimerkkinä siellä on se, että jos sä oot tehnyt työt aikaisin, ja sä olisit ihan valmis lähtemään sieltä, mutta sun pitää oikeasti olla siellä 3 asti, koska se on sitä työaikaa. Työaikaa. Niin. Joo, se on mun mielestä vähän tyhmää semmonen leikki. Että, Mutta, sieltä saa parempaa liksaa, ei siinä mitään muutoa, että... Niin. Että joo, se on tämmöstä, mutta hyvää perjantaita kaikille. Meikäläinen aika teki jossain vaiheessa sanaleikin katsoa, jos siinä olisi tullut enemmän vastauksia, niin se on päättynyt tai päättymässä. Se päättyi sitten, kun mä oon lukenut sen, niin...
Joo. Mutta ei kai siinä. Meikäläinen Tohelot ja näkyy taas tulevaisuudessa. Morjens!